Joo. Hei hei. Joo hei. En mä osta mitään. Joo. Joo, haista kuule itse. Noni, hei. Ei kyllä. Patrik! Sinne kauppaan pitäis lähteä kohta, niin ala nyt tulla sieltä. Joo, isi. Nyt tulee iso lumikukka. Patrik! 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 Hyvä. Tähän höpöjä. Ei! Tänään mä oon yhtään lahjaa! No ainoa poika. Pahoilla teillä. Hyppää vaan! Patrik! Ei. No moikka kulta. Joo ei tässä, hyvin meillä patunkaan mennyt. Just syötiin ja tehtiin vähän lumiukkoja. Joo, kannattaa olla tää joulu siellä äitisonni, kun täällä on hirveä sotkusta ja en usko, että joulupukkikaan tulee tänä vuonna. Joo, en mä saa pääse hakemaan, kun auto on rikki. Joo, noni, joo. Joo, moi kulta, rakastan sua, pus. Ihan hyvää joulua kaikille.